Meillä on 2 kilometriä ylöspäin tuossa matkaa. Taksi! Se on nimeltään leikkisesti nitrolatu. En tiedä mistä se johtuu. Onko siinä joku joutunut nauttimaan nitroja, mutta noustaan tuonne tunturin päälle. 2 kilsaa kestää nousu ja tämän projektin tavoitteena on, että sun ylämäkitekniikkas kehittyy tuon 2 kilometrin aikana. Tämähän on haaste tämä ylämäki kaikille niille, jotka harrastaa luisteluhiihtoa, jotka on vähempi varsinkin hiihtänyt sitä. Tasamaat menee vielä helposti, mutta ylämäessä se yleensä sitten tulee sellainen tunne, että kunto ja voima ei riitä. Olen kokenut tuon saman viime talvena. Siksi uskalsin tämän kertoa sinulle näin omin sanoin. Ja sen takia me lähdetään hakemaan sitä niitä tekijöitä, jotka edesauttaa, että menee helpommin se ylämäki. Ja ensimmäinen seikka, johon kiinnität huomiota, on se, että pyri pitämään liuku mahdollisimman tasaisena. Ajattele niin, että vauhti pysyy koko ajan samanlaisena, kun mennään ylämäkeen. Ongelma on se, että kun tavan hiihtäjä lähtee tuohon ylämäkeen, niin se työntää ja ponnistaa ja se yrittää kiihdyttää hirveästi vauhtia. Ja ennen kuin se toisen kerran tekee sen saman työnnön ja potkun, niin se ehtii se vauhti melkein pysähtyä. Onko se raskaampaa silloin, kun mennään tempollisesti nopein? Ei. Silloin pysyy vauhti tasaisena. Meikö sä eellä? Joo, sä tulet perässä. Ei, hyvä. Kiitos. Noniin. Se on vähän levällään. Pitäisi pystyä ottamaan askeleita vähän enempi peräkkäin. Otat se askele enempi eteen näin. Mahdollisimman pitkälle eteen se askel. Just, joo. Näin. Taas se sama askel, hei. Noin. Joo. Hei, sä hiffasit heti sen. Tässä on tasainen pätkä. Eikä tasainen. Kato alas. Kyllä, pitää paikkansa. Tässä tulee paremmin tää kulma. Mikä tää virhe tässä on? Tää oli se, että jalat on liian leveällä. Siis auki näin. Niin, että pitäisi ottaa vielä sitä askelta enempi suoraan ylöspäin. Kato, se menee niinku, astuu tuonne sivulle. Joo, justi. Niin siihen tulee liikaa liukua. Sitä vuoroluistelua kun käytetään, niin silloin ei liuuta paljon. Silloin melkein kävellään mäkiä ylös. Tämä vielä sitten kristallisoitu, kun mentiin vielä pitemmälle tuossa, niin tämä parani ja parani koko ajan, kun sä rupesit hiffaamaan tuon potkun lopuun, eikö niin? Joo. Kerro vähän sitä, mikä sulla olisi. Niin, mä ajattelin, että työntää sen jalan loppuasti, potkaisee loppuasti, silloin se nilkkakin teki automaattisesti sen viimeisen työn. Sitä ei tarvitse edes miettiä. Nilkkaa kyllä hyvin, mutta se jalka jää niin taakse sinne, että sitten se ei tahtonut enää, se tahtoi pysähtyä se vauhti siinä. Joo. Niin tämäkin oli aika jyrkkä kohta. Niin jo. Siinä pidetään mahdollisimman tasaisena, että tulee mahdollisimman vähän kiihdytyksiä ja hidastuksia. Silloin kun mennään hiljaa, niin silloin on pakko pitää tasainen vauhti tai pakko pitää tehdä lyhyt potku, koska muutenhan siinä tulee se, että tulee älyttömiä kiihdytyksiä ja vauhti pysähtyy kokonaan välillä. Niin, niin. Eli kaiken kaikkiaan niin se rytmi oli se, mikä eniten paransi sitä. Tekniikka ei ole semmoinen asia, että se olisi ikinä valmis. Se vaihtelee vielä niin paljon päivittäin, että jos joka kerta, kun melkein kun katsotaan tekniikan kontrolli urheilijoiden kanssa, niin niillä löytyy ihan samalla tavalla niitä korjattavia asioita. Joo. On semmoisia päiviä, että ei voi hiihtää teknisesti edes oikein.